Eli annetaan isot aplodit ja kannustetaan kunnolla Kutien debyyttimatsi areenalla. Valkoinen sinisellä joukkueella Niklas Pitkäjärvi numerolla 10 ja valkoisilla maalissa Aaro Paaso numerolla 27. Pelata vaihtoaitiossa tai oikeastaan jäähuaitiossa ja siitä lähtee peli käyntiin. Valkoinen ottaa aloituksen himaan. Ja tullaanko sieltä läpi? Hienon harhautuksen. Valkoinen hallitsee tällä hetkellä peliä sinisten puolustus päässä. Oi! Lähellä oli ettei numero 20. Eli Eino Pudasteen maalia. Nyt sinisellä kiekko. Ja kiekossa numero 7 sinisiltä. Eli Alexander Pomail. Vieläkin Pomail kiekossa tulee sinisen yli. Viime hetkellä kiekko karkaa. Mutta kiekko on edelleen pelissä ja nyt sitten vaihtoon. Aplodit tälle ensimmäiselle porukalle. 40 minuutit ja seuraavia sisään. Aloituksessa sinisiltä numero 3. Ja hän on Villi Varonen. Mutta ja kova kappaleen jälkeen Varonen ottaa kiekon aloituksen jälkeen menee hyökkäys päättyy. Mitäs tästä syntyy? Ui! Lähellä oli ensimmäinen maali tässä matsissa, mutta ihan melkein sisään. Nyt tulee valkoinen laidasta tuule nopeasti, mutta siellä puolustus hoitaa homman. Sinisillä kiekko. Mutta valkoinen riistää. Hatsi tulee! Valkoinen hanskeli Maksimus on numerolla 39 tällä maali. Hieno yksilö suoritus kiekoriiston jälkeen. Ei voi pistää puolustuksen eikä maalivahdin siikkiin. Tämä oli siltaa yksilön taitoa. Ja vaihdon aika. Vielä ehtii hetken aikaa pelata. 30 sekuntia vielä peliaikaa. Kiekko jäähän. Vielä ehtii tasoittaa sininen. Strömberg kiekossa, mutta menettää. Valkoinen tulee sinisen yli. 15 sekuntia jätkä vielä. Kova kamppailua laidalla. Ja 5, 4, 3, 2, 1. Se on siinä. Kiitos Jokeri 08 syntyneen.